Sodassa ei ole muuta hyvää kuin sen loppuminen. Muistakaa, että sota ratkaisee vain prosentin ongelmistanne, mutta vastapuolelle se on aiheuttanut 99% heidän ongelmistaan. Sota tuhoaa ihmisiä ja heidän elämiä. Sota jättää monia ilman raajoja. Sota tuhoaa kokonaisia perheitä ja väestöjä täysin. Minulla on ollut naisena uskomaton matka. Jos olisin saanut valita perheeni, olisin valinnut toisin. Kun pikkutyttönä menetin ihanan isoäitini, en tiennyt sen olevan vasta alkua. Menetin ihmisen, joka todella välitti minusta. Siihen aikaan en vielä tiennyt biologisen isäni olevan elossa. Tiesin vain, että nyt kun minulla ei ole paikkaa minne mennä, äitini ei tahtonut eikä pystynyt huolehtimaan minusta. Jouduin palvelustytöksi vieraaseen perheeseen. Isoäitini menetys sekä äitini hylkäämisen vuoksi tuntemani tuska oli niin suuri, että päätin etsiä biologisen isäni. 7-vuotiaalle tytölle surun määrä oli sanoin kuvaamattoman suuri. Katsoin ylös taivaisiin ja muistan puhuneeni taivaalle kysyen, miksi äitini ja isoäitini olivat salanneet minulta niin monia asioita. Epätietoisuus sisälläni repi minua kahtia. En tiennyt, missä oikea isäni on. Kantamani taakka oli hyvin raskas. Biologisen isäni löytäminen oli toinen helvetti. Se mies, jota pidin isänäni, ei ollutkaan oikea isäni. Hän raiskasi minut, kun olin 12-vuotias. Äitini riiteli hänen kanssaan hyväksikäyttöni jälkeen, ja riidan aikana kuulin äitini sanovan, ettei tämä mies ollutkaan biologinen isäni. Tunsin itseni hyvin yksinäiseksi ja juurettomaksi. Tuska oli hirveä, mutta en millään löytänyt tilanteeseen itse ratkaisua. Itkin pitkään ja lohduttomasti. Itkuni keskellä yksi asia palasi toistuvasti mieleeni. Minun täytyy päästä kouluun. Saadakseni rahaa koulumaksoihin, möin keitettyjä munia torilla ja koulutoverini auttoivat minua suuresti, kunnes pääsin omilleni. En saanut kunnolla nukuttua koko tämän koettelemuksen aikana. Ajattelin vain, että minun täytyy saada tietää, missä oikea isäni on. Ehkä hänen löytymisensä toisi rauhan elämääni. Se oli minulle hyvin vaikeaa ja tuskallista aikaa. Kun sain kouluni loppuun, sanoin äidilleni, että minun on pakko saada selville, missä oikea isäni on. En antanut asiassa periksi, ja lopulta äitini vei minut Kongoon. Jäin sodan jalkoihin, ja 2 vuoden ajan olin kapinallisten vanki. Tunsin olevani näkymätön, ja se on hirvein asia elämässä. Tunsin elämäni olevan arvotonta, koska minua nöyryytettiin ja käytettiin seksuaalisesti hyväksi. Mietin jatkuvasti, kuka voisi lievittää tuskaani, ottaa sen pois. Minusta tuntui, etten pärjää enää, etten ole enää nainen. Kukaan mies ei enää voisi katsoa minua tai olla kiinnostunut minusta, koska minut oli raiskattu, häväisty. Pelkäsin, että joudun elämään loppuelämäni yksin, ilman perhettä. Kyyneleitä, tuskaa, yksinäisyyttä. Luulin kaikkien unelmieni olevan mennyttä. Tapasin istua yksin ja miettiä, miksi olen edes olemassa. Sillä hetkellä luulin elämäni olevan ohi. Mutta nyt olen tässä, teidän kanssanne, ja pystyn hymyilemään. Minulla on ihana mies, joka välittää minusta ja lapsistani. Hän auttaa minua suuresti työssäni, koska hän tietää, mikä tekee minut onnelliseksi, ja koska olen omistautunut olemaan toivon ja ilon lähde toisille. Ne olivat hyvin kivuliaita ja tuskaisia aikoja. Mutta sillä hetkellä, kun tajusin,
että kaikkien epäonnistumisteni tarkoituksena on kannustaa minua eteenpäin. Tiesin jokaisen uuden päivän tuovan minulle uusia mahdollisuuksia. Tiesin, että minun täytyy jatkaa eteenpäin ja olla onnellinen, eikä koskaan katsoa taaksepäin. Päätin myös kertoa maailmalle, miten tärkeitä naiset ovat yhteisössä. Kaiken kokemani jälkeen olen tänään vahvempi ja onnellisempi kuin koskaan ennen. Minulla on hämmästyttävä perhe. Olen 5 kauniin lapsen äiti. Todella hyvän miehen vaimo ja minulla on suuremmoisia ystäviä ympärilläni. Nyt voin koota elämäni palaset ja antaa takaisin ihmisyydelle. Kyllä, voit päästä masennuksen ylitse. Tahdon kertoa teille jotakin hyvin erityistä. Älä omaksu negatiivista maailmankuvaa, sillä se johtaa elämäsi epätasapainoon. Muista, syntymän prosessi alkaa naisen kohdussa ja 9 kuukaudessa elämä kehittyy täydellisesti ihmiseksi. Kasvaessaan kohdussa tämä ihme vaikuttaa äitiinsä fyysisesti, päättäen esimerkiksi mitä tuleva äiti haluaa päivittäin syödä, koska he ovat syntymään asti yhtä. Elämänprosessissa pieni pala negatiivisuutta kehittyy mielessäsi ja se ruokkii itseään omatuntosi kautta. Ajan mittaan sisällesi kertyy suuri määrä negatiivisuutta ja kaunaa, joka vaikuttaa siihen mitä teet elämälläsi ja miten elät elämääsi. Ennen pitkään et enää kestä olotilaasi. Alat juoda enemmän alkoholia, saastutat keuhkosi tupakoimalla, vihaat itseäsi ja mikä pahinta, ajattelet tekeväsi itsemurhan. Ei, ei, ei. Muista, sinulla on vielä mahdollisuus. Haluan sinun tiedostavan tämän. Ruumiisi on vain fyysinen sinä, ja sisimmässäsi sinulla on sielu. Toiset kutsuvat sitä ajatusmaailmaksesi. Sielussasi säilytät kaikkea elämääsi kuuluvaa ja siinä tapahtuvaa. Tämä on se todellinen sinä, joka hallitsee ja elävöittää fyysistä olemustasi. Sielusi syövereissä sinulla on ymmärrys ja omatunto. Omatunto on järkesi ääni, moraalisi. Kaikki toimintasi kuuntelee järkesi ja moraalisi ääntä. Tämän vuoksi omalla tunnollasi on suuri vastuu kohtalosi toteuttamisen kannalta. Menet kouluun ja opiskelet omatuntosi kanssa. Teet töitä omatuntosi kanssa ja opit elämään omatuntosi kanssa. Säilyt kaiken sieluusi ja mieleesi. Kun myöhemmin tarvitset niitä asioita koulussa, töissä tai missä tahansa muualla, omatuntosi tuo ne jälleen mieleesi. Kaikella mitä omatunto tallentaa muistiisi on suuri vaikutus joko vahventavana tai heikentävänä voimana. Ja muista, sinä itse harjoitat ja ruokit omatuntoasi. Jos siis ruokit elämänkuvaasi ja mieltäsi jatkuvasti negatiivisilla asioilla, myöhemmin omatuntosi käyttää niitä asioita sinua vastaan ja tämä vaikuttaa sinuun varmasti myös ruumiillisesti. Masennut, koska omatuntosi on jatkuvasti taistelukenttä, missä positiiviset ja negatiiviset ajatukset taistelevat herruudesta. Voittaja määräytyy sen mukaan, kummalle annat etuoikeuden ja enemmän tilaa vaikuttaa mieleesi. Lopeta mielesi ruokkiminen negatiivisilla asioilla ja mielipiteillä, koska sillä on suuri vaikutus jokapäiväiseen elämääsi. Yritä sen sijaan jatkuvasti ruokkia mieltäsi ja omatuntoasi positiivisilla näkökulmilla ja asioilla, jolloin huomaat eron entiseen ajattelutapaasi. Muistele hyviä hetkiä elämässäsi tai palaa mieliharrastuksesi pariin, kun mielesi yrittää saada sinut ajattelemaan negatiivisesti. Nämä Kongon naiset, jotka laulavat dokumentissamme, ovat monenlaisten hirveyksien uhreja. Heitä on käytetty seksuaalisesti hyväksi, minkä vuoksi monilla heistä on parantumattomia tauteja. Heillä ei ole naisina eikä äiteinä minkäänlaista oman arvon tuntoa. Me autamme heitä löytämään uudelleen positiivisen elämänasenteen ja pääsemään yli kauheasta menneisyydestään.
Vain jättämällä menneet taakseen, nämä naiset voivat kääntää elämässään uuden lehden ja olla onnellisia. Tämä oikeasti toimii. Kyllä, me pystymme. Koska sinusta tulee se, mitä säilytät mielessäsi. Lopuksi haluan sanoa, että ihmisen elämä on lyhyt ja rajallinen. Älä anna olosuhteiden ja ongelmien tuhlata kallista aikaasi. Käytä aika hyödyllisesti, koska me elämme vain kerran. Muista, niin kauan kuin salaisuus pysyy salaisuutena, sillä on täysi valta tehdä tehtävänsä elämässäsi. Niin kauan kuin salaat ongelmasi, niillä on mahdollisuus tuhota sinut. Loppujen lopuksi häviät pelin. Kerro ongelmistasi läheisellesi tai lääkärillesi. Tällä tavoin vähennät elämäsi vaurioittamisen riskiä. Olet vapaa aloittamaan uuden jakson elämässäsi. Muista, ratkaisu pimeyteen on valo. Ratkaisu valheisiin on totuus. Ratkaisu nälkään on syöminen. Ratkaisu janoon on juominen. Ratkaisu sairauteen on tervehtyminen. Tämä tarkoittaa sitä, että jokaisen ongelman mukana tulee myös ratkaisu siihen ongelmaan. On itsestäsi kiinni, löydätkö sen. Kaikkiin ongelmiisi on olemassa ratkaisu. Älä koskaan luovuta. Kiitos ja Jumalan siunausta.